No niin, laittakaas näytöt alas, siirrytään päivän aiheeseen. Kuten tuolta näkyy, niin kuvan veisto antiikin Kreikassa tänään aiheena. Ensin otetaan vähän teoriaa ja sitten otetaan vähän käytännössä, mitä hommat menee. Mitä tiedät? Paskaa. No niin. Kun katselette tuota kuvaa, niin saatteko kiinni, mistä on tullut mallia esikuva tuolle veistokselle? Mä käyn tästä juopuun. Aha, joo, no. Jatketaan. Mitä ideoita? Missä tulee malli? No, palas vähän pitemmälle. No, teetään tikkuun. Ai, paperilla. Tarvitsee eesi. No niin, mä tuun. Mä lähden ottaa Jere. Ai jaa. Akin kautus vessassa. Just joo. 3 ostobonaria myöhemmin. Jaa, minneköhän äijät oikein kadonnut? Olkaa täällä, mä lähden kattoo miten muiden perään. Hei, mitäs täällä on? Joo, me hävittiin meidän kaikki rahat. Oho, ylä. Olisiko sulla jotain vähän lainaa? No, mä laitan mobbarin laulaa. Ihan mahtavaa. Okei, meillä on nyt 1500, mitä meidän pitäisi tehdä? Kiina. On Pitäisikö me ottaa? Otetaan Kiina ja Maksi Kiina. Maksi Kiina. Otetaan Kiina. Rahat takas. Kiina. No nyt. Nyt. Tuo pakko osuu. Maks veli. Pakko osuu. Jätkä, meillä on enää huntti jäljellä. Pitäisikö meidän tehdä jotain järkevää tällä rahalla? Ei tosiaan, mulla on ihan vitu hyvä idea. Moro Haapkini. Pääskö ja mestolle, tässä olisi yksi keissi. No niin, nyt se vitu Haapkini soittaa. Moro. On pihassa. Joo, me tullaan. Haapkinin lähitaksi tuli. Käydään hakemaan. Käydäs konto. Mistä sä oot Rakkini läski jätkä? Niin, et sit saanut pukua päälle. No en pentele saanut. No ihan sama, kunhan koodaat ne koneet kuntoon sit siellä. Lupaan hoitaa homman. Nyt lähdetään se kasinolle. Lipakote koskaan nuku, hei. So many dead president, poju on tehnyt racks, hei. So many dead president, poju on tehnyt racks, hei. So many dead. Vittu se Steveni jäi. Lipakote koskaan nuku, hei. So many dead president, poju on tehnyt racks, hei. So many dead president, poju on tehnyt racks, hei. So many dead president, poju on tehnyt racks. On for them. Tykkään olla takapenkillä, ami voi vippaa kuu, hei. Passaa Zaza, passaa kaasu, kun tavoite on koskee kuut, hei. Meidit meidän lisäks holleet, ei oo ketään muu, hei. Tää on ennen näkemätön, tää ei oo deja vu. Mikä sille voi, on aina ollut guru, Kaikki nää platinat roikko mun senä, niin Kela on tehnyt voodoo. Kaikkien feikkien kauniit puheet ei vaan teho muuhun. Mä en eti enää frendei, mä en luota suhun. Poppa naamaa pari nami, jos tää mä sallii. Mä voi hittää kerran mami, mut en wifi tadia. Mulla on mennyt lujaa niinku ralli, mä oon tehnyt mania. Kuljen presidenta Chevy, välillä Maserati. Lipakote koskaan nuku, hei. So many dead president, poju on tehnyt. Meillä ei riitä bensasta,
ei meillä ole kyllä rahaa tankatakaan. No. Kyllä tossa myllykukollekin on kone. On. Mennäänkö vaan sinne? Mennään sinne. So many dead president, boy on tehnyt racks. Ei, so many dead president, boy on tehnyt racks. Istun takapenkillä niinku presidentti. Tää mä terkkas ylis jotain esileikkiin. Se hyppäs bättikseen mun kulmat esittelin. Tein kiltistyy tästä pahan pelaan eri peliä. Spotivalos niinku leviä. Aina kun mä steppaan taloon, ne sanoo tuolla menee tekijä. Mitä sä selität? Sound on meidän keksimä. Tsekkaa sun faktat ennen kuin sä meet juttui levitä, come on. Pinkka kasvanut, nyt mun tyyli on se mis muutii. Jos ei oo day one, jos soitat niin mä painan ruksiin. Presidenta Chevy, kaupan päälle tulee kuski. Kun koko crew on naussa, et me ollaan miehet mustiin. Huomaa mun suun, niin mä teen lukuumo. Talvisillä mitä Kanada Blues. Kuipa navis numeros, ne puhuu. Alle tonni. Pitäisikö vaan vittu lähteä tonne sisälle? Joo, lähde. Nyt tulee iso piho. Nyt tulee iso piho. Ei tainnut Stevenin koodit toimia. Millä vittuilla mä maksetaan sieltä Timollekin ne vittu velat? Burn. Joo. Nollille taas mennä. Ei vittu. Mitäs me nyt tehdään? Ihan tosi hyvä, Steven. Me piti lähteä täältä 10 kilon kaa, ja nyt meillä ei ole yhtään mitään enää. Haist Akseli vittu. Vittu toi Steven on perseestä. Pitäisikö jättää se tänne? Oi vitsi. Me ollaan kustu kaikki rahat ja nyt tuli Timolta viesti. Muistakaa ne velat huomiseksi tai alkaa tapahtua. Mitä me jätkät tehdään? Me ollaan ihan lyrissä. Vittu! Mikä siellä jäi? Tää vittua. Halo? Moro, mä oon täällä Kuusimäessä. Täällä on joku sheikki jäänyt auto alle. Joo, me tullaan. Mitä? Täällä on joku äijä. Mitä? Ei vittu, tää on se pelikoneiden jättä. Siellä on joku vittu salkku. Mitä vittu? Onks tää joku sheikki vittu? Ei jumala. Mitä sieltä salkusta? Nyt se sinne helvetin konttiin se ruumis. Mitä vittua? Tätä jää Ottakaa se kontti, mä otan tässä salkun. Ottakaa siitä. Ei rouva kontti äkkiä vittu. Vittu jos joku on nähnyt. Nopea vittu. Joo, ei saa ottaa vähän roikkuu. Katsotaan mitä täältä löytyy. Mitä Jumalauta, tää on täynnä rahaa. Tää on vittu! Nyt lähdetään bilettää! Nyt lähdetään bilettää! Mitä me jatkat tehdään sille ruumille muuta? Varmaan täytyy käydä hautaamassa. Mennään nyt saman tien vaan hautaa se. Okei, mennään hautaa se, mennään Pyppösten takapihalle hautaa se ja sit lähdetään bilettää. Yes! Come on! Ei vittu, kytät! Oi vittu. Pidä sivu. Mä hoidan tän. Niin, okei. Iltaa. Mikä homma tässä? Se on epäiltynä taposta. Taposta? Kädet selän taakse. Tää auto ei liiku. Ei tullut mitään. Mikä tässä nyt on? Mistä ei mene taposta? Se on täynnä ihmisen päälle. Mitä? Ei tonne Nyt mä en ymmärrä yhtään mistä ne puhuttaa. Okei. Nyt käydään hautaa se ruumis. Mä hoidan tää. Ei sä hoida. Mä hoidan tää.
Mistä vitusta sä noin sai? Älä huoli. Tää viimeiselle ehtoollisella sanoa. Vittu toi Jere on kyllä hämärä jätkä. No ihan vitun pimeä. Eiköhän lähti vittu viihtää. Check this out. In the mix. Mitäköhän siinä muuten Eero menee siellä linnassa? Vittu, sillä on kaikkea hyvin. Mitä sillä vois käydä? No niin, Roisto. Ois aika lähteä peseytymään. No niin, sä voit mennä sinne suihkuun. Katot Lootte TV:tä! Katsotaan! Tää on urheiluruutu, vittu! Katsotaan tää nyt nopee tästä ekaa. Ja urheilusta päivää. Nurmen lukion vanha opettaja Jyrki Jykän Leppäniemi tehnyt debyytin NBA:ssä 40 pisteellä, 22 syötöllä ja kaapi jopa 13 levypalloa. Oli laita ne uutiset pyöriin. Oli alkaa tapahtua. Hyvää iltaa Ylen uutisista. Ensiksi sää. Nurmijärvellä todettu 5 sekunnin lumimyräkkä tänä iltana. Ja illan pääuutinen. Sheikki Ramadan on kadonnut. Huhujen mukaan jäänyt auton alle. Ei vittu, mä en kyllä pakko saada se eki pois sieltä linnasta. Mä en uskalla, tarvii lisää kamaa, tää alkaa loppua. Ei mitään hätää. Mulla on serkku, joka hoitaa molemmat. Lähetään. Soy el fuego que arde tu piel, soy el agua que mata tu sed, el castillo, la torre, yo soy... Limo, onks sulla sitä hyvää? Mut meillä olisi vielä yksi juttu. Habla mi primo. Voisit sä järjestää meidän kaverin pois linnasta? ¿Qué pasa? Just come outside for the night. Take your time, get your life, shut it down.
Your career is more at stake when you in your prime. Fuck that paper, baby, my face on the dotted line. I've been flying out of town for some peace of mind. It's like always, they just want a piece of mind. I've been focused on the future, never on right now. What I'm sipping, I kombucha, either pink or brown. I'm the one that introduced you to the you right now. Oh my God, that be babe, well alright. Tryna fight in the night, come alive, ain't a sneak. Ette lähde mihinkään. Kiitti, että tulitte pelastajia, mäkin kerkään nyt kirjoitukseen. Siis senior. Tervetuloa ylioppilastutkinnon kokeeseen. Nyt on pakko osua. Se vittu osuu! Se osuu! Mitä vittua? Mitä vittua? En mä näe Jussi sua siitä. Mä näytän peukkua. Joo. Tulitte pelastaa, mä en ois muuten kerännyt itekään kirjoituksia. Ei vittu, missä mulla itekään. Mene keskelle istu. Miksi vitus mulla on salama? Äijä, kato nyt vähän. Vittu tää jätski on hyvä. Tää on kyllä aivan. Pika kasvanut nyt mun tyyli on semi-smoothie. No niin, Samsi. No niin, jos ei oo day one kun soita, niin mä painan ruksia. Sä oot ihan vitun myöhässä. Siellä on kuvattu jo. Älä vielä. No en mä nyt vittu niistä päin kuvaa. Älä kuvaa. Mistä lähtee menee? Meillä on nämä Mikä homma? Auto ei liiku mihinkään. Teitä on... Vittu! Nyt on video. Hei, siis mitä vittua nyt meidän pitää sanoa tässä? No hei vittu, kytä! No niin. No mulla on video koko ajan päällä, tää voisit leikkaa. Mitä vittua? Voi vittu. Jättää sen kontin taas. Mitenköhän se Leero muuten menee siellä linnassa? Ei se on vittu kaikki ihan hyvin. Mitä siellä voisi tapahtua? No mitä sitä hakataan ja raiskataan ja sitä pahoinpidellään? Oi vitsi. Vittu hyvä idea. Et se vittu Haapkinen soittaa. Vittu sä oot Haapkinin läski jätkä. Vittu se Steveni jäi. No vittu, ei meillä oo kyllä rahaa tankatakaan. No pitäisikö vaan vittu lähteä? Millä vittuilla maksetaan sieltä Timollekin ne vittu velat? Ei vittu. Vittu toi Steveni on perseestä. Vittu! Mitä vittua? Vittu taas et eiku vittu salkku. Onks tää joku sheikki vittu? Mitä vittua? Ei roova kolkki äkkiä vittu. Vittu et joku on nähnyt. Nopea vittu. Tää on ihan vittu! Ei vittu kytä. Oi vittu. Mistä vittusta sanois aika? Vittu toi Jere on kyllä hämärä jätkä. On ihan vitun pimeä. Eiköhän lähtee vittu viihtää. No vittu, silloin kai... Katat sootte vittu! Ei vittu, mä en kyllä lähetään. Vittu oli rankkaa. Haist Akseli vittu. Tää on urheilu vittu!